olisi aika viedä hevoset tarhaan. Elin, tuletko sä auttamaan? Totta kai. Mene nyt. No voi että. Hop hop nyt. Tuu takas selkään. Ihan rauhassa nyt. Hei, Hope, lopeta. Wow, lopeta. Tulee. Senkin hevonen on nyt hetki kunnolla. Joo, ja tässä on siis meidän oritalli. Ja tuolla keittiön päässä on tammatalli. Selvä. Nämä kaksi tässä on oikein hienoja hevosia. Samoin tää. Entäs toi yksi? Se on vaan Hope. Sillä on hyvä suku, mutta se on tosi äkäinen, eikä siitä ole oikein mihinkään. Mutta kukaan ei osta sitä. Okei, mutta mä tuon sen mun hevosen tänne sitten viikon päästä. Joo, selvä. Nyt sä menet sinne karsinan häpeämään toista. Hei hei. Hyvää yötä orit. Ja hyvää yötä myös teille tammat. Nyt kaikki on kunnossa ja mä voin lähteä kotiin.